äänessä Lapin matkailuelinkeinon liitolta. Ja meillä on tässä kevättalven aikana webinaarisarja liittyen hankkeen toimenpiteisiin ja erityisesti matkailuyritysten sopeutumistyössä ilmastonmuutoksen osalta. Ja tänään meillä webinaarin aiheena on matkailuyritysten ilmastoriskien hallinta ja toimintatavat. Meillä on Tuukka Rautio, ilmastoasiantuntija ELY-keskusten valtakunnallisesta ilmastoyksiköstä kertomassa tästä aiheesta. Ilmastoyksikkö sijaitsee fyysisesti Oulussa eli Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksessa, mutta ilmastotyötä tietenkin sitten kaikissa ELY-keskuksissa, ELY-keskusten alueella tehdään, mutta Tuukka kertoo siitä ihan hetken päästä lisää. Tässä lyhyesti niille, jotka eivät vielä aiemmissa webinaareissa olleet tai muutoin hanke ei ole vielä tuttu. Tosiaan tällainen iso kansainvälinen Eurooppa Horizon rahoitusohjelmasta rahoitettu kokonaisuus, jossa Suomi on mukana 12 muun Euroopan maan lisäksi ja kohtuullisen pitkä hanke, ja meitä hankepartnereita Suomessa on Lapin matkailuelinkeinon liiton lisäksi Lapin liitto, Luonnonvarakeskus ja sitten Enontekiön Utsjoen kunnat, joiden porotalous- ja matkailuyrittäjät toimivat sellaisina demo-pilottiyrityksinä toteuttamassa yhdessä meidän kanssa tätä hanketta. Ja lopputulemana sitten tehdään ilmastonmuutoksen sopeutumiseen liittyviä valmennuskokonaisuuksia, malleja ja sopeutumissuunnitelman malleja koko Lapin alueelle. Mutta siitä lisätietoa saa hankesivuilta ja kaikkien partnereiden omilta sivuilta. Tästä webinaarisarjasta meillä on yhteensä 4 tässä kokonaisuutta. Tänään tosiaan paneudutaan ihan matkailuyritysten tasolle ja sitten ensi tiistaina on vielä Ilmatieteen laitoksen viimeisimpiä tietoja, tilasto- ja tulevaisuuden skenaariotietoja. Kaisa Lakkala sitten esittelee niitä, mutta sekin tallennetaan ja esitykset saa myös myöhemmin. Jos tallenteen nyt haluaa tai esityksen eikä löydä niitä tai tarvii saavutettavuuden osalta lisätietoja, niin minulle sitten sähköpostia laura.hokajärvi@lme.fi. Ja tässä meidän vielä tuo hankkeen kotisivu ja LM:n kotisivu. Mutta sen enempää en käytä näihin esittelyihin, vaan päästän sitten Tuukan ääneen. Eli ole hyvä Tuukka, sinulla on nyt estraadi vapaa. Yes, kiitos Laura. Nyt näkyy ja varmasti kuuluu kanssa. Tosiaan mä oon Tuukka Rautio ja toimin ELY-keskusten valtakunnallisessa ilmastoyksikössä ilmastoasiantuntijana ja ennen nykyistä tehtävääni toiminut tutkijana Ilmatieteen laitoksella. Alun perin ryhmä oli sään kuin taloudelliset ja yhteiskunnalliset vaikutukset sään ja ilmastonmuutoksen vaikutustutkimusyksikössä ja nyt vajaa 2 vuotta tässä nykyisessä tehtävässä toiminut. Meidän yksikkö on myös uusi, esittelen lyhyesti sitä tähän alkuun, eli meidän yksikön tehtävät tulee ilmastolaista ja tosiaan tuetaan alueellisia ja valtakunnallisia toimijoita ilmastolain mukaisissa toimissa koko Suomen alueella. Hillintäpuolella, maankäyttösektorin puolella erityisesti maankäyttösektorin ilmastosuunnitelman MISUn toimeenpano ja edistäminen. Sitten meillä on maatalouden osalta KAISU eli keskipitkän aikavälin ilmastopolitiikan suunnitelma meidän yksikön tehtävissä. Meillä on Hiilestä kiinni -yhteisö koordinaattorina Harri Hakala ja sitten meillä on 2 EU-missio, on sopeutumisen missio ja sitten EU-maaperämissio meidän yksikössä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, mun tehtävien keskeisin dokumentti kansallinen ilmastonmuutokseen
sopeutumissuunnitelma 2030, niin meidän yksikössä on sen alueellinen toimeenpano ja edistäminen meidän sopeutumisen asiantuntijoiden tehtävissä. Ja tänään tosiaan aiheena erityisesti yritykset, miten ilmastoriskejä voidaan siellä hallita, minkälaisia toimintatapoja on, ja tosiaan pyrin pääsemään sitten lopuksi ihan tuonne konkreettisiin esimerkkeihin. On ollut hyvät esitykset tässä webinaarisarjassa ilmastonmuutoksesta, mutta ajattelin, että vielä lyhyesti nostan tätä tärkeää kalvoa esille. Tosiaan ilmasto on lämmennyt nopeasti ihmistoiminnan seurauksena, ja ehkä tämän dian osalta erityisesti viime vuonna konkretisoitu se ilmaston lämpeneminen. Tätä diaa sai tiheästi päivittää. Tuossa kesällä nostin tähän diaan, että maapallon päivittäinen keskilämpötila nousi päiväajaksi yli 2 astetta esiteollisesta. Saatiin päivittäisiä globaaleja keskilämpötilaennätyksiä. Ja nyt sitten tammikuussa tulikin Ilmatieteen laitoksen tiedote, eli vuosi 2024 oli mittaushistorian lämpimin, ja se 1,5 asteen raja saavutettiin ensimmäistä kertaa. Tästä on Ilmatieteen laitoksella nostettu esiin ja arvioitu, että noin 1,3 astetta on siitä ihmistoiminnan muutosta, eli toki luontaiset vaihtelut, vaikka El Niño-ilmiö sitten aiheuttaa myös sitten tavallaan tällaisia luonnollisia vaihteluja myös ilmastoon. Ja hyvä ehkä tuosta 1,5 asteesta muistaa se, että se on se Pariisin ilmastosopimuksen raja. Ja sitten toisaalta erityisesti Suomessa ja pohjoisessa niin arktiset alueet lämpenee. Pitkään oli, että noin 2 kertaa nopeammin kuin keskilämpötila, mutta Mika Rantanen Ilmatieteen laitoksella niin suht tuore tutkimus niin arvioitiin, että jopa 3-4 kertaa nopeammin kuin globaali keskilämpötila. Ja mistä tämä arktinen voimistuminen johtuu, niin puhtaasti siitä myös, että auringon säteily heijastuu eri tavalla takaisin ilmakehään. Eli kun jääpeite ja merijää pienenee, niin se imeytyy sitten maapalloon entistä vahvemmin se säteily ja voimistaa tavallaan tätä ilmiötä sitten vielä lisää. Tänään puhun sopeutumisesta, mutta ehkä nostan esille myös varsinkin kun puhutaan talvimatkailusta, puhun tänään, niin kaiken keskiössä on ilmastonmuutoksen hillintä. Eli tavoitteena rajoittaa niitä lämpenemistä mahdollisimman vähäiseksi, toisaalta myös sitten rajoittaa ja sitoa niitä päästöjä. Ja tosiaan tämä hillintä ero ehkä siinä sopeutumisesta, eli tätä pitää tehdä sekä paikallisesti että globaalisti. Hillintä ja ilmakehä ei sinällään tunnista niinku kuntien tai alueiden rajoja, versus sitten sopeutumisessa puhutaan paikallisesta toimista. Tästä vielä toinen kalvo IPCC:n raportin tuloksia mukailen, eli se, että saadaan pysyttyä siinä 1,5 asteesta. Markku viime viikolla puhuinkin, että miten nämä viime hetken globaalit poliittiset muutokset haastaa tätä 1,5 asteen tavoitetta, niin ehkä tässä vielä korostan, eli päästöjä pitää rajoittaa ja toisaalta myös sitä poistoa. Eli toisaalta maankäytöllä voidaan sitä hillintää tehdä, mutta myös sitten tulevaisuudessa erilaiset menetelmät, että saadaan sidottua sitä hiiltä. Minkä takia puhuin hillinnästä tähän alkuun, vaikka sopeutuminen on teema, niin tästä graafista näkyy, eli mitä enemmän saadaan
ilmastonmuutosta hidastettua, hillittyä, niin sitä vähemmän se ilmasto muuttuu. Ja kun se ilmasto muuttuu vähemmän, niin silloin myös sitä sopeutumista ja sopeutumisen niin kuin toisaalta edellytyksetkin on sitten paljon paremmat. Joo, ehkä vielä tavallaan se, että tuosta ekasta kalvosta tuli ehkä just se nosto, että se ilmasto on jo lämmennyt ja tulee lämpenemään, niin vaikka nyt onnistuttaisiin tänään hillintätoimissa totaalisesti, niin se ilmakehän vaste on sen verran hidas, että sitä sopeutumista joudutaan tekemään joka tapauksessa. Ja mitä se sopeutuminen on, minkä takia se on keskeistä myös yrityksille ja matkailuyrityksille. Eli ilmastonmuutokseen sopeutumisella tarkoitetaan niiden ilmastonmuutoksen negatiivisten vaikutusten niihin varautumista, niiden negatiivisten vaikutuksen vähentämistä, mutta toisaalta ihan ilmastolaissakin on tunnistettu, että pyritään hyötymään niistä ilmastonmuutoksen positiivista vaikutuksista. Ehkä esimerkkinä kasvukausi pitenee, niin tavallaan tuollaisilla muutoksilla ja niihin tekemällä niitä sopeutumisen toimenpiteitä ennakoida voidaan myös tavallaan hyötyä tästä globaalista muutoksesta. Jo aikaisemmin tuossa puhuin, että hillintää pitää tehdä globaalisti, mutta sopeutumisen toimenpiteet on aina paikallisia. Jos ajatellaan vaikka tulvia, niin tulvasuojaus Oulussa ei auta Helsingissä. Ja tämä on tavallaan ihan eli jokaisen kunnan alueen pitää siellä alueella tehdä niitä toimenpiteitä, mutta sama myös sitten yritysnäkökulmasta, eli jokaisen yrityksen tulee sitten oman sijainnin ja toimien mukaan tehdä ne sopeutumisen toimenpiteet. Ja päästään tuossa myöhemmin esityksessä siihen, että miksi se ilmastonmuutokseen sopeutuminen on ennakoiden taloudellisesti kannattavaa. Ja mennään lyhyesti tähän, että mihin Lapissakin pitää sopeutua. Tämä kalvo on ollut jo aikaisemmin. Ehkä nostan tästä esille sen, että keskilämpötila siis nousee, pakkaspäivien määrä vähenee, lumipeitteen määrä vähenee. Ja ehkä keskeistä on se, että tämä toimintaolosuhde muuttuu pysyvästi. Eli tähän täytyy sopeutua jo nyt ja tunnistaa se, että ei valitettavasti tämä tilanne ole paranemassa lähitulevaisuudessa ollenkaan. Ja toisaalta myös sit tunnistaa niin kuin ilmaston lisäksi myös sit tulva eli onko vesistöaluetta tietty erityisesti ehkä siellä Länsi-Lapissa sitten Pohjois-Pohjanmaan välillä merivesitulvat ja toisaalta sitten kaikessa rakennetussa ympäristössä hulevesitulvat. Ehkä nostona tästä ihan viime hetkiltä niin Kilpisjärven mittausasemalla tämä nykyinen viime helmikuu niin on ollut mittaushistorian lämpimin. Eli hyvinkin konkreettisia vaikutuksia nyt nähdään. Sitten toisaalta meidän yksiköt on tilannut tällaisen sateisuustarkastelun maakunnittain ja varmasti tulee nyt seuraavissa esityksissä lisää, mutta ehkä nostona tästäkin, eli miten se sateisuus on jo siellä muuttunut Lapissa, niin jos tarkastellaan vasenta yläkulmaa, siellä on vaaleanruskeita, tummanruskeita sävyä verrattuna sitten tuonne oikeaan alakulmaan, missä on 2020 vuosi, niin nähdään selvästi, että se sateisuus on muuttunut selkeästi. Ja tässä tosiaan on tarkasteltu ilmastollisen vertailukauden tasolla, mikä on yleensä käytetään 30 vuotta, niin selkeä muutos jo nyt pystytään näkemään sateisuudessa Lapin osalta. Ja mikä on keskeistä sitten, puhuin noista hulevesitulvista rakennetussa ympäristössä,
ei välttämättä tarvitse olla edes mitenkään erityisen iso rakennettu alue, eli jos on vettä läpäisemätöntä pintaa, niin, silloin kun se sadevesi tulee rankkasade ja ei pääse imeytymään, voi aiheuttaa sit tuotantokatkoksia tai sitten vahinkoja fyysiseen infraan. Niin tässäkin nähdään Lapin osalta tämän raportin mukaan, että sateisuus kasvaa voimakkaasti myös sitten tulevaisuudessa. Ja siihen tulee varautua. Ehkä tuosta taustasta ja liittyen tavallaan sekä edelliseen että tuleviin esityksiin, ja kun erilaisia selvityksiä, ilmastoselvityksiä alueelle tulee, niin mihin niitä tulee käyttää siinä sopeutumisessa. Eli se menee täällä ilmastoriskitarkastelussa tänne vaaratekijäluokkaan, eli siellä voidaan tarkastella helleaaltoa, toisaalta jotain myrskyä tai sitten vaikka tulvatilannetta. Se luonnonilmiöhän ei sinällään aiheuta itsessään riskiä yhteiskunnalle, vaan se vaatii sitten sen altistumisen, eli se yhteiskunnan toiminta siellä sijainnessa. Tuossa on esimerkkinä vaikka helleaallon aikana, että asutaanko viilentämättömässä asunnossa. Toisaalta myös niin yrityksillä kuin sitten toisaalta myös ihan yhteiskunnan kansalaisilla on erilainen haavoittuvuusriski. Esimerkiksi ikä- tai varallisuustaso vaikuttaa. Helteiden osalta ikääntyneet on helleriskissä. Toisaalta ihan pienillä lapsilla lämmönsäätelykyky ei ole vielä kehittynyt. Ja toisaalta myös valitettavasti sosioekonominen tausta vaikuttaa siinä, eli mitä parempi varallisuustaso on, niin sitä paremmin pystytään tekemään niitä sopeutumistoimenpiteitä. Esimerkkinä ihan asumisesta, että voidaan ostaa vaikka viilennyslaitteita sinne asuntoon. Sen lisäksi yhteiskunnassa onneksi on varautumisjärjestelmiä, varoitusjärjestelmiä, esimerkkinä Ilmatieteen laitoksen varoitukset toisaalta hellejaksoista, mutta myös sitten, kuten ollaan totuttu, että on huonoa ajokeliä. Eli tavallaan pyritään tiedottamaan sitä yhteiskuntaa, että tämä riskitekijä on lähestymissä. Ja kun nämä kaikki 4 osa-aluetta nivoo yhteen, niin saadaan sitten ne vaikutukset ja seuraukset, oli se sitten kyseessä yrityskunta tai sitten ihan yksilötasolla. Sopeutumisessa kaikki lähtee vähän mitä tuossa äskeisessä diassa olikin. Eli ihan ensinnä kaikista keskeisin on se, että tunnistetaan se vaaratekijä. Eli seurataan niitä ilmastoriskejä. Toisaalta tutkimustietoa tulee koko ajan lisää, mallit tarkkenee, niin seurataan sitä, mitä se uusi tutkimustieto ilmastoriskien osalta tuo. Sen jälkeen voidaan tunnistaa, että mitkä on ne keskeisimmät vaaratekijät ja millä toimenpiteet niitä voitaisiin ehkäistä, niin siten saadaan vähennettyä sitä altistumista ja haavoittuvuutta. Tuossa on siirretään ja jaetaan riskiä, yhdistetään riskiä. Ehkä yritystoiminnassakin nostaisin esille vakuutukset, eli jos joku vahinko sattuu, ilmastoriski konkretisoituu, niin miten ne taloudelliset tappiot korvataan? Meneekö ne suoraan yrityksen omista varoista vai onko esimerkiksi vakuutus yksi keino? Nämä kun ollaan otettu huomioon, niin parannetaan sitä joustavuutta ja riskinsietokykyä, parannetaan varautumista. Pelastusliivit on ehkä siinä ihan hyvä kuva, eli ollaan valmiita eri tilanteeseen, mutta pitää toki huomioida se, että vaikka kuinka sopeuduttaisiin, niin me emme voida sitä vesisadetta taivaalta estää, eli pystytään sitten tekemään ne ratkaisut, jotka sitten tavallaan siinä ilmastoriskin konkretisoituessa pystytään tekemään. Kuljetaan vähän lähemmäs matkailua. Suomessa ei valitettavasti ole just sellaista aluetta tai sektoria, mihin ilmastonmuutos ei vaikuttaisi. Täällä on heti matkailusta tässä kalvossa nostettu esille, eli talvimatkailukausi lyhenee. Toisaalta positiivisena vaikutuksena kesämatkailun suosio voi lisääntyä. Mutta jos rupeaa katsoa tätä
sektoreittain, niin siellä on yhtäkkiä paljon, jotka vaikuttaa matkailuun välillisesti, esimerkiksi liikenne, miten liikenneyhteydet on käytettävissä, toisaalta energian kannalta, miten sähkön saatavuus voidaan turvata, toisaalta muuttuvat olosuhteet, ja vesivoima ja bioenergia. Eli on monia vaikutuksia. Toki matkailunkin suhteen pitää tunnistaa, että on kuluttajia sekä kotimaasta että ulkomailta, niin silloin vaikuttaa myös sit globaalit häiriöt tietenkin siihen kysyntään, erilaiset konfliktit, minkälaisia poliittisia päätöksiä tehdään vaikka matkailu- ja rajoitusten suhteen. Eli hyvin moninaisia vaikutusketjuja. Miten sitten voidaan sopeutua ja mitä sopeutuminen tarkoittaa sitten yritysten näkökulmasta? Tuossa on Ylellä aika raflaava otsikko: ilmastonmuutos ravistelee yrityksiä ennennäkemättömällä voimalla, sopeudu tai kuole. Ehkä tästä on keskeistä tunnistaa se, että se sopeutuminen on yrityksille välttämättömyys. Ilmasto on jo muuttunut ja tulee muuttumaan. Se vaikuttaa kaikilla alueilla, kaikilla sektoreilla. Mutta keskeistä on, että sopeutumistoimenpiteet pitää tehdä toimialakohtaisesti. Tänään puhutaan matkailusta, mutta myös yrityskohtaisesti. Jokaisella yrityksellä on se oma sijainti, mitä ei toisella yrityksellä ole. Toisaalta myös se oma infra. Eli tunnistetaan, miten se vaikka fyysiset kiinteistöt toimii muuttuvassa ilmastossa. Ehkä tunnistetaan varsinkin talvimatkailun osalta, niin miten väistämättömään muutokseen sopeudutaan mahdollisimman hyvin. Ja tässä toistan edelleen, mitä on myös tullut muissa esityksissä, eli pitää tunnistaa ne keskeisimmät vaikutukset just siihen omaan toimintaan. Sopeutumisen määritelmän mukaan kielteisten vaikutusten ehkäisy ja niiden vähentäminen. Ja just, että jos saadaan positiivisia vaikutuksia, niin hyödytään niistä. Ehkä myöhemmin vielä tulee mulle tarkemmin, mutta tästä nostan myös sen, että mitä oli Markunkin esityksessä viime viikolla. Eli se suhteellinen kilpailukyky matkailussa vaikka muuttuu. Eli jos muualla maailmassa ei pystytä vaikka lumimatkailua tekemään, niin silloin Suomen ja Lapinkin kilpailuetu siinä suhteessa kasvaa. Eli tunnistetaan myös, että se muutos on mahdollisuus. Ja toki pitää huomioida investoinneissa ja erilaisissa innovaatioissa. Tässä on yleisesti matkailusta. Jokainen meistä Suomessa tietää, että sää ja ilmasto asettaa rajat, mitä voi tehdä. Ollaan totuttu siihen, kun on 4 vuoden aikaa. Talvella on erilaista kuin kesällä. Mutta ehkä vielä kuitenkin toistan, eli ne suorat vaikutukset vaikuttaa siihen, että mitä esimerkiksi liikuntamatkailumahdollisuuksia pystytään toteuttamaan. Vaikuttaa toki maisemaa, elä- ja kasvimaailmaa ja joulumatkailuun. Eli tavallaan tällaisiin ehkä perinteisiin, miten varsinkin talvinen Lappi nähdään. Toisaalta sitten sääolot, sesongit, yhteisvaikutus, voidaan pohtia niitä, eli kun vaikka joulusesonki alkaa, niin onko lunta maassa. Ja tuossa on nosto nyt ihan tältäkin vuodelta, että Lapissa ladut on lainehtinut ja ollut ennätyksellisen lämmintä ja vähän lumista ja näyttää, että tällaista sit tulevaisuudessa on entistä enemmän. Otin muutaman poiminnon täältä helmikuulta, ja tässä on niin kuin moninaisia vaikutuksia. Ihan konkreettisesti Kemissä ja Rovaniemellä on suljettu jäälatuja, niillä on noussut vettä. Sitten on toisaalta jouduttu jättää latuja kunnostamatta. Ja sitten toisaalta moottorikelkkareitit on pehmentyneet.
vaikuttaa moniin eri lajeihin. Toisaalta sitten tällaiset niin kuin ihan perinteiset tapahtumat, niin joudutaan perimään esimerkiksi tähän tervahiihto Oulussa jouduttiin peruuttamaan lumen puutteen vuoksi. Ja ehkä historiatietona nostan tuosta vielä esille, eli aikaisemmin on peruttu sota-aikojen aikaa ja sitten korona-aikaa. Eli kohtuu harvinaista tosiaan on, että tällaisia tapahtumia joudutaan perumaan. Mutta toisaalta myös sitten vaikuttaa välillisesti, tietenkin, että jos ei hiihtämään pääse, niin vaikuttaa sitten vaikka ihan välinekauppiaisiin, suksikauppiaisiin suoraan. Ehkä tällainen ajatus siitä, että miten konkreettisesti voidaan sopeutua. Tietysti kaiken keskiössä on se reittien turvallisuus, käyttökelpoisuus. Eri lajilla eri vaatimukset, onko moottorikelkkailu, hiihto, ollaanko jäällä, ollaanko ihan sitten maankamaralla. Ja toisaalta sitten minkälaisia reittejä huonolla säällä jäätilanteella voidaan käyttää. Nostan tästä ehkä esille tämän, että miten voidaan hyödyntää sitä niin kuin jo olemassa olevaa infraa ja reitistöä vuodenajasta riippumatta, niin Ounasvaaralla on tämä talvi fatbike-pyöräilyreitti. Eli se on rakennettu 2016 ja se on tällainen matkailuaktiviteetti siellä. Mutta sitten nostona niin sama reitti toimii myös sitten kesällä pyöräilyssä, eli ollaan saatu sitä toimintaa ja olemassa olevaa virkistysaluetta niin toimimaan eri vuodenaikojen välillä, mikä on ehkä keskeistä just, että saadaan vaikka sitä matkailutoimintaa jatkettua myös sen talviajan ulkopuolella. Toisaalta myös sitten, kun sää vaihtelee myös jatkossa ja ilmasto-olosuhteet, niin ihan se sääolonkin vaikutus siihen niin matkailijaan, pystyykö jotain reittiä pitämään yhtä pitkänä matkallisesti tai ajallisesti kuin ennen, mutta toisaalta myös sitten ihan kalustonkin osalta vasta törmäsin yhteen esimerkkiin siinä, että joutui pitää taukoja sen takia, että moottorikelkkailussa niin jään päällä oli niin vähän lunta, että se kelkka rupesi kuumenemaan, niin joutuu sitten ihan jo kalustonkin puolesta lisäämään taukoja siihen toimintaan. Niin tavallaan kaikki tällaisen huomioon ottaminen siinä reittien suunnittelussa ja varsinkin sitten kun suunnitellaan vaikka pidemmälle, minkälaisia reittejä on tulossa ja käytettävissä jatkossa. Talvimatkailusta nostan yhden dian. Pallottelin ajatuksia Niklas Kaskelan kanssa tästä tavallaan laskettelukeskusten ja talvimatkailun sopeutumiskeinoista. Ihan konkreettisia keinoja siinä on tavallaan just se, että Lapissakin on näitä lumiaitoja, eli saadaan se lumi pidettyä paikallaan. Ja erityisesti nyt on jo Suomessakin korostunut tämä lumen säilönnän merkitys. Ruka hyvä esimerkki toki siitä, pääsee avaamaan aikaisin. Sitten ihan tämä Etelä-Suomestakin omasta kotirinteestä, niin rinneprofiili. Eli tavallaan jo sillä rinneprofiilin muutoksilla pystytään tarvittaessa vähentämään sitä lumen tarvetta, jolloin toisaalta voidaan avata huonojen kelien vallitessa vähän aikaisemmin, mitä keli sallisi, ja toisaalta sitten pidennettyä vähän sitä kautta. Mutta ehkä nostan tässä, että Suomessakin ollaan jo vahvasti tänäkin talvena noussut esille riippuvaisia siitä keinolumesta, eli tykkilumesta. Ja tämä on mun mielestä hyvä myös nostaa tässä esityksessä, puhunut paljon siitä, että hillintä on keskeistä ja mitä enemmän saadaan hillittyä, sitä vähemmän tarvitsee sopeutua. Niin tässäkin sit on hyvä miettiä, miten kestäviä ne sopeutumiskeinot on siis
tavallaan sen hillinnän näkökulmasta, esimerkiksi just tässä keinolumen luomisessa, niin tietyissä lämpötilaloissa sit se energian tehokkuus on tosi kovaa. Eli just, että minkälainen ilmastojälki sillä sähköllä on, ja toisaalta just se, että ei syödä sieltä toisesta päästä sitten. Ja toisaalta myös se liikkuminen kohteessa. Tässä ehkä just sopeutumisen näkökulmasta se, että tunnistetaan, että mitkä kulkutavat on sellaisia, että pystytään liikkumaan muuttuvassa ilmastossa ja siellä kohteessa, mutta toisaalta myös, että onko sellaisia vähähiilisiä ratkaisuja, joilla pystytään saapumaan esimerkiksi maata pitkin kohteeseen. Sitten ajatuksin noussut myös, että mikä on tavallaan se tavoiteltu kauden pituus, matkailun volyymi, miten lomia jaksotetaan ja tavallaan tämä sesonkiriippuvuus. Eli toki joulu ja pääsiäinen on sillä, kun joulu ja pääsiäinen on, mutta just, että on väläytelty myös ajatuksia siitä, että pystyisikö Suomessakin lomia jaksottamaan, jolloin se kysyntä olisi vähän pidempi. Toisaalta myös kun tullaan kohteeseen, että olisiko yhtenä keinona sit se, että saadaan pidennettyä sitä viipymää. Ja LinkedInissä oli vastikään tästä keskustelua ja pohdintaa esimerkiksi just, että toki, että jos kohteessa viivytään kauemmin, niin silloin saadaan niitä aluetaloudellisia vaikutuksia esimerkiksi sinne muualle palveluihin, ravintoloihin muuhun ei tavallaan siinä voi nähdä sitten moninaisia hyötyjä, joista viipymää kasvattaa. Mutta toisaalta myös ihan sitten tälleen talvet ja talviurheilu kulttuuriperinnön näkökulmasta, että minkälainen tavallaan se kiinnostus sinne talvilajeihin, että jos Etelä-Suomessa lumipeite vähenee ja ei tavallaan päästä niihin, me ollaan totuttu, että koulussa käydään hiihtämässä ja pelaamassa jääkiekkoa, niin tavallaan, että jos sellaista ei jatkossa ole, niin myös se niin kuin tulevien sukupolvien harrastajien, että miten se vaikuttaa sinne, niin tällaisia ajatuksia. Mutta joka tapauksessa niin kuin matkailussa keskeistä on se, että pitää nyt ja jatkossakin reagoida joustavasti siihen talvikauden pituuden vaihteluun. Ja keskeistä erityisesti talvimatkailutoimijoilla se, että pystytään panostamaan sinne ympärivuotiseen palveluun. Ja kuten tuossa äsken olikin, niin varastoidaan sitä lunta ja toisaalta tunnistetaan se, että sitä keinotekoista lunta tarvitaan jo nyt. Ja niin vaan vielä noihin aikaisempiin skenaarioihin, mitä tulevissa esityksissä on. Eli on hyvä aina niissä varsinkin pitkän tähtäimen investoinneissa laajennetaan tai sitten investoidaan uuteen infraan. Niin miten se ilmasto muuttuu, minkälaisia vaatimuksia tarvitaan, onko jotain, että voidaan samalla huomioida joku monikäyttöisyys siellä investoinneissa, toisaalta luoda uusia innovaatioita, mutta sitten toisaalta myös se elinkaariajattelu ihan kalustohankinnoissa, minkälaisia kelkkoja ostetaan, toisaalta mitä näkyy jo nyt, niin mönkijöissä esimerkiksi, että on sekä telaa että rengasta, eli tavallaan pohditaan sitä, miten se kalustokin toimii siinä muuttuneessa ja jo muuttuneessa ilmastossa, että se on mahdollisimman monikäyttöistä. Tässä on esimerkki Utsjoen matkailusta, ja ryppää vähän vettä, vähän huonosti ehkä näkyy, mutta tästä voi hetken lueskella noita ja nostan sitten, mikä ainakin itteeni kiinnosti heti, kun vilkuilin näitä Utsjoen sivuja. Yes, eli
Tämä oli mun mielestä hyvä, mielenkiintoinen tämä Utsjoen tekemistä sivusto, koska mulla heti siis itsellä nousi, että täällä on niin kuin paljon perinteisiä talvilajeja, kalastusta, melontaa, mutta tavallaan saunominen nousi itsellä tuolta varsinkin siitä näkökulmasta, että sehän ei ole millään lailla keli- tai sääriippuvaista. Eli tavallaan onko jotain sellaisia matkailuaktiviteetteja, joita pystytään tavallaan tekemään ihan vuoden ympäri kaikissa keliolosuhteissa tai mahdollisimman monessa keliolosuhteessa, niin tällaisia kannattaa kanssa pohtia jatkossa varsinkin. Nyt ehkä siirrytään vähän enemmän tuolta vaikutuksista näihin taloudellisiin piirteisiin, mistä niitä talousvaikutuksia tulee vähän toiseen osioon osittain. Ehkä tästä puhun myös tavallaan, kun näitä sopeutumistoimenpiteitä suunnitellaan ensinnäkin, niin aina mitoitetaan johonkin riskitasoon, vaikka tulvasuojaus, niin valitaan tietty toistuvuusaika, minkä kokoiseen tulvaan varaudutaan. Ja ajatuksena se, että ei usein pyritä sitten ihan jokaiseen tilanteeseen sopeutumaan, vaan hyväksytään tietyn harvinaisuuden jälkeen, niin ei olla tehty sopeutumistoimenpidettä. Eli tavallaan tässäkin investoinnissa se, että minkälaiseen tilanteeseen mitoitetaan sitä toimintaa. Joo. Ja nyt mennään vielä suoraan tähän taloudellisiin vaikutuksiin, niin ihan jo näiden suorien ja välillisten vaikutusten lisäksi niin pitää tunnistaa, että se hillintä ja sopeutumiseen liittyvä politiikka aiheuttaa talousvaikutuksia. Tässäkin Suomi on iso maa, alueelliset erityispiirteet on ihan erilaisia, niin on suuria alueellisia eroja ja ne riskit ja mahdollisuudet jakautuu eri alueille eri tavoin ihan johtuen jo paikallisista erityispiirteistä. Joku sijaintikin on hyvin merkittävä, että minkälaiset ympäröivät ympäristö- ja luonnonolosuhteet siellä on. Ja toisaalta vaikka Utsjoella esimerkiksi, niin siellä sitten taas keskeisimpänä se, että minkälaisia heijastevaikutuksia Suomeen on tulossa. Nämä vaikutukset jaetaan tyypillisesti suoria ja välillisiä vaikutuksia. Nämä suorat vaikutukset, mitä on tullutkin, liittyy johonkin ilmiöön, vaikka kuivuuteen. Toki on paljon puhunut tulvista. Sitten taas nämä välilliset vaikutukset on sitten vähän erilaisia. Eli ehkä nostaisin esille matkailussakin niin raaka-aineet tai ne tarvikkeet, niin niiden hinnat voi muuttua. Jotain voidaan tuottaa vähemmän, tuotanto pienenee, niin usein jos kysyntä pysyy samana, niin silloin se hyödykkeen hinta muuttuu. Toisaalta ilmastonmuutos voi aiheuttaa työttömyyttä, ylipäätään taloudellista ahdinkoa, ja pitää tunnistaa myös, että globaalistikin niin kaupungistuminen on vahva ilmiö. Ja riskit voi myös ketjuuntua tästä, esimerkkinä vaikka sähköjakelu, eli miten voidaan sähkön saanti turvata sitten, jos sähkökatkos tulee liian luonnonilmiön mukana, että onko varavoimaa tai aggregaattia käytettävissä. Ja ehkä just näistä heijastevaikutuksista puhun vielä tarkemmin. Eli tuossa äsken just puhuin tuosta kauppaan perustuvasta vaikutusketjusta, eli miten vaikuttaa hintaan ja tuotteiden saatavuuteen. Toisaalta myös infra välittää sellaisia vaikutuksia, eli miten Suomeen ensinnäkin Suomi voidaan nähdä saarena, niin minkälaiset kulkuyhteydet tänne on, ja ihan sitten myös tiedon välityksen osalta. Rahoitus heijastaa sitten Suomeen ilmastonmuutoksen vaikutuksia, eli ilmastonmuutos vaikuttaa rahamarkkinoihin, pääomavirtoihin, toisaalta myös investointimahdollisuuksiin. Jos ajatellaan myös sit Suomen ulkopuolelta suuntautuvia investointeja, niin miten tavallaan Suomi ja Lappi nähdään siinä
onko esimerkiksi hyvinkin kilpailukykyinen investointikohde just vaikka talvimatkailun osalta. Ja toki, kuten nyt viime aikoina on nähty, niin geopolitiikka vaikuttaa suoraan ja ilmastonmuutos aiheuttaa sinnekin seurannaisvaikutuksia, jotka sitten heijastuu Suomeen. Mä aloitan ehkä vielä yritysnäkökulmasta ja tästä kilpailunäkökulmasta taloudelliset vaikutukset sillä, eli työn tuottavuus kasvaa Suomessa suhteellisesti, eli palkkasumma kasvaa. Eli toisaalta just se, että pystytään paremmin toimimaan. Suomen ilmasto on jos muita maita vertaa, niin kohtalaisen hyvä, varsinkin jos ajattelee, että Etelä-Eurooppaa ja lähempänä päivän tasaajaa. Mutta mistä niitä vaikutuksia tulee, niin vahinkojen korjaaminen vaatii investointeja. Erityisesti jos joku tuotantokapasiteetti, tai siis että tuotanto keskeytyy, joudutaan palauttaa se, vaatii kustannuksia ja investointeja. Jos jotain vahinkoja joudutaan tekemään tai korvaamaan sille, ettei mene vakuutuksista, niin yritykset toki voi sitten, kun on tietty rahapotti käytössä, niin esimerkiksi jakaa vähemmän voittoja. Mutta pitää tunnistaa myös se, että sopeutumisen toimenpiteet vaatii investointeja, ja toki niissä pitää sitten tarkastella sitä, että minkälainen takaisinmaksuaika tai tuleeko sieltä jopa itse asiassa rahaa jatkossa takaisin. Nostan ehkä esille sen yksittäisen yrityksen näkökulmasta. Eli jos joku ilmastoriski toteutuu peräkkäin, niin se voi alentaa sitä yrityksen tai sitten toisaalta myös sen toimialan markkina-arvoja. Ja tässä on just keskeisesti vakuutusten merkitys, eli mistä ne tappiot korvataan. Mutta sitten jos ajatellaan niinku kuluttajaa, eli matkailijaa tässä tapauksessa, niin globaalistikin niin sään ääri-ilmiöt, nämä ilmastoriskit, kun ne toteutuu, ne aiheuttaa taloudellisia menetyksiä, eli siis omaisuusvahinkoja kuluttajille. Erilaiset liikenneyhteykset voi olla haasteessa, jolloin ne ei välttämättä vaikka päästä kohteeseen tai sinne palvelun luokse. Toisaalta myös hintojen nousu, kuten tuossa oli, raaka-aineet heijastuu sitten myös sinne matkailupalvelun hintoihin, ja ihan sitten myös, että ilmastonmuutoksella on negatiivisia terveysvaikutuksia. Ja tätä kautta, kun se vaikuttaa sinne kuluttajaan, niin yksityinen kulutus voi vähentyä sitten väliaikaisesti, ja riippuu toki just siitä, että mietitäänkö jotain matkailijan lähtömaata, eli mitä myös siellä tapahtuu. Sitten menen ehkä tähän niinku porkkanaan, miksi sitä sopeutumista kannattaa tehdä. Eli kun niitä sopeutumisen toimenpiteitä tehdään ennen kuin se ilmastoriski konkretisoituu, niin vähennetään niitä tappioita. Tämä on mun mielestä suht maalaisjärjelläkin ajateltava asia. Eli suht itsestään selvää, että jos tunnistetaan, että joku vahinko tulee tapahtumaan jatkossa useammin, niin kannattaa tehdä joku toimenpide, tässä tapauksessa sopeutumisen toimenpide, jotta sitä vahinkoa ei tule, verrattuna siihen, että ei tehtäisi mitään ja aina vaan sitten korjataan se vahinko ja jatketaan niin kuin ennemmin. Koko Suomen osalta noin 5-8 miljardia euroa vähennetään tappioita, just jos näitä sopeutumisen toimenpiteitä tehdään Suomessa ennakoiden. Ja tässä on hyvä just tunnistaa se, että toimintaolosuhteet muuttuu pysyvästi, ja tässä kuittiraportissakin tunnistettiin, että ne vaikutukset keskittyy maa- metsätalouteen, mutta myös erityisesti matkailuun Suomessa. Tuossa oikealla on vähän heikosti näkyy ehkä tuo kartta, mutta just, että jos proaktiivista sopeutumistakin tehdään, niin nuo alueelliset PKT-vaikutukset on paljon pienemmät Lapissa kuin jos ei tehdä niitä sopeutumisen toimenpiteitä
Eli tällä sopeutumisella on myös aluetalouden näkökulmasta hyvin iso merkitys. Eli taloudellisesti on järkevää sopeutua ennakolta. Tuosta kuittiraportista löytyy noita riskiketjuja. Nostan ehkä esille siinä, että myös jos siellä matkailuyrityksessä pohditaan, että miten sopeudutaan, niin tuot voi tunnistaa myös niitä riskiketjuja ja tavallaan niitä sopeutumiskeinoja. Huomaa, että aika juoksee, niin menee vähän eteenpäin, mutta näistä talousvaikutuksista piti muistaa ehkä keskeisimpänä myös yrityksen näkökulmasta se, että se vahinkojen korjaaminen lisää kustannuksia. Tässä keskeiset vakuutukset, onko niitä ylläpitokustannukset muuttuu ihan infra toisaalta käyttökustannukset vaikka laskettelukeskuksessa. Investoinnit vaatii rahaa, mutta kaikkein kalleinta on se, että jos puutteellisesti ennakoidaan, eli ei edes tunnisteta, että meihin voi kohdistua tällaisia riskejä ja keskeyttää vaikka sitä matkailupalvelutoimintaa tai aiheuttaa isompia vahinkoja. Ja miten yritys pystyy tekemään sitä, eli kaikki lähtee siitä, että tunnistetaan se, mikä ilmiö vaikuttaa kaikista eniten. Toisaalta myös, että miten jo muuttunut ilmasto, mutta tässä kannattaa hyödyntää niistä pitkän aikavälin skenaarioita kanssa, eli kun tehdään sitä elinkaaritarkastelua tai tulevaisuuden pitkäkestoisia investointeja, niin otetaan jo se pitkä aikaväli huomioon. Minkälainen vaikutus niillä on? Keskeyttääkö toimintaa lyhyeksi aikaa, onko pitkäaikainen vaikutus, suora vaikutus, heijastevaikutus. Ja sitten tavallaan tunnistetaan, millä niistä vaikutuksista voi hyötyä. Ja tässä on vielä muutamia apukysymyksiä tähän pohtimiseen, vaikka ihan vihkon nurkkaa voi näitä ruksisia omassa toiminnassa. Eli minkälaisia kriittisiä vaikutuksia ilmastonmuutoksella on, mitä toimenpiteitä tarvitaan, onko joku toimenpide toteutettavissa, ja myös, että millä aikataululla, onko joku, että voidaan tehdä jo tälle kaudelle, vai vaatiiko pidempiaikaista suunnittelua, ja toisaalta, miten voidaan rahoittaa, onko muita mahdollisia riskinjakomenetelmiä. Noista myös ehkä esille, että kannattaa seurata just mitä hankkeita on menossa, ja sitten toki ELYynkin kannattaa olla yhteydessä yritysten, että minkälaisia rahoitusmahdollisuuksia on. Sitten vielä yhteenveto, eli ilmasto on muuttunut, sitä varautumista, sopeutumista tarvitaan jo nyt. Ja kannattaa just pohtia niitä sopeutumisen ja hillinnän suhdetta. Pääosin ne täydentää toisiaan, esimerkiksi luontopohjaiset ratkaisut, mutta myös siinä sopeutumisessa, niin ettei tavallaan syödä sieltä hillinnästä pois. Riskien seuranta, katsotaan myös mitä uusi tutkimustietotulokset tuottaa niistä muuttuneista ilmastoriskeistä. Ja tavallaan myös se, että nyt puhun paljon talvesta, mutta eri vuoden aikoina muuttuva ilmasto haastaa eri tavoin. Ja täällä on vielä muutamia tällaisia matskuja, mitä kannattaa selata. Eli Suomi-hankkeesta löytyy miten maakunnassa ilmasto muuttuu, kuittiraportista taloudellisia vaikutuksia. Ilmasto-oppaasta löytyy paljon tietoa myös matkailulle. Sitten on tämä meidän sateisuusraportti, mitä näytin, ja jos tarkemmin haluaa yrityksistä tietää, niin minulla on tämä YouTube-koulutus löytyy, kun yritysten ilmastonmuutoksen sopeutuminen YouTubesta. Mutta tällaisia. Kiitos. Loistavaa. Kiitos Tuukka suuresti tästä esityksestä, joka kerralla menemme kohti sitä konkretiaa. Oli tosi mielenkiintoista kuulla näistä näkemyksistä ja se, että ELY ja kunnat, kaupungit on tähän ilmastotyöhön ryhtynyt hankkeiden ja rahoitusten ja osallistamisen ja ilmastoyksikön perustamisen myötä, niin on todella positiivista ja se kertoo minusta siitä, että aihe on todella tärkeä myös kansallisesti ja meidän niin kuin taustaviranomaisten puolesta. Mutta me lopetellaan tallennus tähän kohtaan ja jatketaan vielä hetki täällä keskustelumuotoisesti. Niin kiitokset Tuukalle tässä kohtaa ja
laitan tallenteen pois. Yes, kiitos.